Mikko, uusi tilanne, hei! Aatsi! Tai etu. Jää, jatka! Ja pidä! Ota tuomis. Se oli pätkässä, eli toi tulee kolme. Jätkät, hyvän näköistä! Jeska Härkönen! Rauha! Nyt! Vittu mitä räkimistä noilla paskoilla vittu. Come on, Aatsi, näytä. Emme! Aatsi, seuraa! Hyvä! Se on Aatsi! Hakekaa paikkaa! Edu ylemmäs! Nyt on Edu on! Kulma! Se on kulma! Vittu, muistatko se nyt mieltä? Voi vittu! Ei vedo, vittu. Vielä! Laskee! Nyt! Ajat ihan meidän peli, ehti tekemään helposti! Suno vielä, hyvihano. Hyvä. Aats käännyt! Aatsi! Päälle vaan! Aatsi! Edu! Kohtaat sinua aikaa! Jees! Hieno Mikko! Hyvä jätkät! Vesna on paska, vetäkää sen paljon! Viru Valkeen sähisee siellä! Ja Tuomas Eriko! Kaveri murtuu, se näkee! Hei! Mitä helvettiä? Ihme annat meille. Ja Mikko Tuomas! Juokse ohi siitä, se on nopeampi Tuomas!
Milos oikein, Milos oikein, Tuomas vasen, Tuomas vasen! Kuunnellaan, nyt on ohjeistettu! Hyvä puhe, Sari. Ei ole mikään kiire, katso! Ei, eteen siihen! Ottakaa tää puhelin. No mä nyt katon tän tilanteen. Miehet! Hyvä Mikko! Mikko! Hyvä Ville!
Heti! Saidi! Hyvä Mikko! Ati! Valiville. Nyt Tahti Messi. Nyt Tahti. Maali. Ei maali, kun vittu ylimääräiseksi pelaajaksi, mikä maali? Pistä päälle nyt, nopee. Ei voi olla niin outo tää futsal videon jälkeen.